Oppitunti 1. Sääihmeet. Vihdoinkin alkaa rauhoittua. Kyllä, sade laantuu. Toivottavasti se pysyykin niin. Minä myös. Aloin tuntea, että me voisimme leijua pois. Se olisi melkoinen seikkailu, kellua kadulla. Vaikka en usko pakanneeni pelastuslautaa. Ehkä meidän pitäisi aina pitää sellaista mukanamme, varmuuden vuoksi. Ehdottomasti. Pelastuslautta ja pari kelluntaliiviä. Täydellinen yhdistelmä. Voin kuvitella meidät kirkkaissa väreissä. Melko muodikas kaksikko, navigoimassa tulvavesissä. Olisimme varmasti kaupungin puheenaihe. Näitkö nuo kaksi seikkailijaa? Kyllä. He olivat valmiita valloittamaan sateisen päivän. Valloituksesta puheen ollen, onko sinulla suunnitelmia illaksi? Toivottavasti pääsen rentoutumaan hyvän kirjan ja kaakaon parissa. Kuulostaa ihanalta. Mitä kirjaa luet? Olen uppoutumassa historialliseen romaaniin. Historiaa myrskyn keskellä. Olet rohkea sielu. Historia on aina jännittävää, satoi tai paistoi. Totta. Voisin liittyä seuraasi lukemaan vähän. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Voimme pitää mukavan lukuhetken. Ja jos sade palaa, meillä on kelluntavaatteet valmiina. Juuri niin. Aina valmiina kaikkeen, mitä eteen tulee. Tässä rauhoittumaan myrskyn ja lukemisen seikkailujen jälkeen. Oppitunti 2. Halloween hauskaa. Katsokaa tuota lapsiryhmää. He nostavat laukkunsa ylös ja sanovat, karkki vai kepponen? Se on ihastuttavaa, eikö olekin? He ovat niin innostuneita. Laitoin karkkia heidän pusseihinsa, ja he kaikki hurraavat innoissaan. Tykkään siitä, miten heidän kasvonsa kirkastuvat, kun he saavat makeisia. Juuri niin. Se tuo niin ihania lapsuusmuistoja mieleen. Pukeuduitko lapsena Halloweeniksi? Ai niin. Olin kummitus 1 vuoden. Entä sinä? Pukeuduin noidaksi. Rakastin asua ja kepposia. Klassinen valinta. Menitkö kavereiden kanssa ulos keräämään karkkia? Kyllä. Me juoksimme talosta taloon nauraen ja huutaen. Ja kaikkien karkkien laskemisen jännitys lopussa oli parasta. Todellakin. Vaihdoimme suosikkejamme ja teimme kauppoja. Ne olivat niitä aikoja. Onko sinulla lempikarkkia? Olen aina rakastanut suklaapatukoita. Ne olivat suurin palkinto. Viisas valinta. Olin itsekin nallekarkkien fani. Nuo ovat herkullisia. Voisimmeko ostaa niitä juhliin, vai mitä? Totta kai. Tehdään karkkivalikoima kaikille. En malta odottaa, että näen lasten reaktiot. Siitä tulee niin hauskaa. Meidän pitäisi koristella myös karkkipöytämme. Hieno idea. Voimme lisätä joitain aavemaisia koristeita. Kyllä. Pieni luovuus tekee siitä vielä jännittävämpää.
Halloween on täydellinen aika levittää iloa ja makeutta. Kohti iltaa täynnä herkkuja ja naurua. Oppitunti 3. Edistymisen tie. Uskon, että koulutus ja valmennus ovat kehityksen kannalta ratkaisevan tärkeitä. Ehdottomasti. Ne ovat todellisen muutoksen perusta. Jotkut väittävät, että sama teollinen vallankumous voi tapahtua kolmannen maailman maissa. Tuo on mielenkiintoinen näkökulma. Se on mahdollista. Kyllä, mutta vain oikeilla investoinneilla koulutukseen. Olen samaa mieltä. Tieto on valtaa talouksien muuttamisessa. Minkä tyyppiset valmennukset mielestäsi ovat tehokkaimpia? Tekniset taidot ovat välttämättömiä, etenkin kehittyvillä toimialoilla. Juuri niin. Monet maat tarvitsevat osaavia työntekijöitä teknologian ja tekniikan aloilla. Ja resurssien saatavuus voi merkittävästi parantaa koulutusta. Kyllä, työkalujen ja materiaalien tarjoaminen voi tehdä ison eron. Lisäksi innovaatioiden edistäminen on avainasemassa kehityksen kannalta. Miten ehdotat, että kannustamme nuoria hakeutumaan näille aloille? Luomalla mentoroineiti-ohjelmia, jotka yhdistävät heidät alan johtajiin. Se on loistava idea. Tosielämän kokemukset voivat inspiroida tulevia sukupolvia. Kyllä, ja tietoisuuden lisääminen mahdollisuuksista on elintärkeää. Mitä muuta yhteisöt voivat tehdä tukeakseen tätä liikettä? Työpajojen ja koulutustilaisuuksien järjestäminen voi voimaannuttaa yksilöitä. Ehdottomasti. Käytännön tieto voi johtaa omavaraisuuteen. Lisäksi koulujen ja yritysten välinen yhteistyö on välttämätöntä. Yhteistyö voi johtaa harjoittelupaikkoihin ja käytännön oppimiseen. Juuri niin. Se valmistaa opiskelijoita työelämään tehokkaasti. Kuulostaa siltä, että meillä on suunnitelma muutoksen edistämiseksi. Todellakin. Koulutus on avain valoisampaan tulevaisuuteen. Tässä on tarkoitus voimaannuttaa yhteisöjä tiedon avulla. Oppitunti 4. Varustaudu seikkailuun. Tykkään käydä katsomassa polkupyöriä ja varusteita paikallisissa urheiluliikkeissä. Totta. Heillä on niin laaja valikoima. On hyvä tietää, että vaihtoehtoja on kaikille. Ehdottomasti. Onko oikean pyörän valitseminen vaikeaa? Se voi olla haastavaa, varsinkin kun tyylejä on niin paljon saatavilla. Mitä tyyppejä olet harkinnut? Polkujen ajamiseen olen kallistumassa maastopyörän puoleen. Kuulostaa jännittävältä. Aiotko kokeilla jotain tiettyjä reittejä? Olen katsellut muutamaa paikallista kohdetta. Näkymät ovat upeat. Voin kuvitella. Entä pyörän huolto? On tärkeää pitää siitä kiinni sujuvan ajon varmistamiseksi. Hyvä pointti. Mitä varusteita pidät välttämättöminä? Hyvä kypärä on välttämätön turvallisuuden takaamiseksi. Ja kenties valo- ja näkyvyyden parantamiseksi iltalenkeillä. Juuri niin. Turvallisuuden pitäisi aina olla etusijalla. Oletko koskaan kokeillut pyöräillä pitkiä matkoja? Olen, ja se on sekä palkitsevaa että uuvuttavaa.
Ymmärrän kyllä miksi. Mikä siinä miellyttää sinua eniten? Vapauden tunne ja raikas ilma on vertaansa vailla. Kuulostaa virkistävältä. Haluaisin lähteä kanssasi ajelulle jonain päivänä. Se olisi mahtavaa. Seurassa on aina hauskempaa. Voimme yhdessä tutkia uusia polkuja ja löytää piilotettuja helmiä. Juuri niin. Kohti tulevia pyöräilyseikkailuja ja upeita muistoja. Oppitunti 5. Ylämaiden tutkiminen. On hämmästyttävää, kuinka rauhallisia ylämaan alueet ovat. Olen samaa mieltä. Ne ovat niin rauhallisia verrattuna vilkkaisiin kaupunkeihin. Ja Skotlannin rannikolla sijaitsevat saaret ovat myös kauniita. Kyllä, ne lisäävät viehätystä. Oletko käynyt missään niistä? Tutkin muutamia, ja jokaisella on oma ainutlaatuinen luonteensa. Kuulostaa upealta. Mikä teki sinuun suurimman vaikutuksen? Luonnonmaisemat olivat henkeä salpaavat, etenkin järvet. Järvillä on niin syvät, täyteläiset värit. Ne ovat lumoavia. Juuri niin. Voisin istua järven rannalla koko päivän ja rentoutua. Se on täydellinen tapa luoda uudelleen yhteys luontoon. Tiesitkö, että näillä alueilla ei ole niin paljon asuttuja alueita? Kyllä. Se mahdollistaa yksinäisyyden ja rauhan tunteen. Se on virkistävä vaihtelu arjen kaaukseen. Ehdottomasti. Mistä aktiviteeteista nautit siellä ollessasi? Patikointi oli suosikkini. Poluilta on upeat näkymät. Ylämailla vaeltamisen täytyy olla jännittävää. Niin todellakin. Jokainen huippu paljastaa uuden upean maiseman. Voin vain kuvitella kuvausmahdollisuudet. Otin monta. Jokainen kuva kertoo tarinan. Haluaisin kovasti nähdä ne. Luontokuvaus on kiehtovaa. Jaan ne kanssasi. Arvostaisit niiden kauneutta. Kiitos. Ylämaiden tutkiminen kuulostaa unelmalta. Ensi kerralla haluan ottaa sinut mukaan. Se olisi unohtumaton seikkailu. Kohti tulevia tutkimusmatkoja ja yhteisiä muistoja. Oppitunti 6. Urheilun kehitys. On mielenkiintoista nähdä, miten ihmiset nauttivat urheilusta tänä päivänä. Todellakin. Oletko kuitenkin kuullut, että urheiluun osallistumista pidettiin aikoinaan ihmissilmän loukkauksena? Oikeasti. Minulla ei ollut aavistustakaan. Kuulostaa aika karulta. Kyllä, sitä pidettiin ennen luonnottomana ja turhanpäiväisenä. Kuinka mielenkiintoista. On yllättävää, miten mielipiteet voivat muuttua vuosien varrella. Ehdottomasti. Olemme tulleet pitkän matkan siitä lähtien. Nykyään urheilua juhlitaan ja siitä nauttivat miljoonat ihmiset ympäri maailmaa. Kyllä, ihmiset jopa omistavat elämänsä urheiluuran tavoittelemiseen. Kuvittele, että kertoisit antiikin filosofeille, että nykyajan urheilijat ovat supertähtiä. He todennäköisesti hämmästyisivät siitä, kuinka paljon urheilua nykyään arvostetaan. Ja koulutuksen ja teknologian kehitys. Se on uskomatonta.
Nykyajan urheilijoilla on käytössään resursseja, jotka olivat ennen käsittämättömiä. Niin ne todellakin tekevät. Ravinnolla, harjoitusmenetelmillä ja analytiikalla on nyt valtava rooli. Lisäksi urheilu edistää tiimityötä, kurinalaisuutta ja jopa terveyttä. Juuri niin. Ne edistävät yhteisöllisyyden ja toveruuden tunnetta. Mietin, mitä tulevat sukupolvet ajattelevat aikamme urheilusta. Ehkä he näkevät sen urheilullisuuden ja viihteen kulta-aikana. Toivon niin. Urheilulla on huomattava kyky inspiroida ja motivoida. Kyllä, todellakin. Ne tuovat ihmisiä yhteen taustasta riippumatta. Siinä piilee urheilun kauneus. Se ylittää rajat. Kohti urheilun uskomatonta matkaa läpi aikojen. Oppitunti 7. Älykäs rahankäyttö. Mieluummin käytän luottokorttiani pisteiden ansaitsemiseen. Tuo on fiksu valinta. Pisteitä voi kertyä nopeasti, eikö niin? Ehdottomasti. Rakastan lunastaa niitä palkintoja vastaan. Minkälaisia palkintoja yleensä haet? Valitsen usein matkamaileja, koska nautin uusien paikkojen tutkimisesta. Pisteiden varassa matkustaminen kuulostaa upealta. Minun täytyy alkaa tehdä sitä. Sinun kannattaa. Lisäksi luottokortin käyttö tarjoaa ostajan suojan. Se on merkittävä etu. Millaista suojaa se tarjoaa? Jos ostos on vaurioitunut tai sitä ei toimiteta, he voivat auttaa asian korjaamisessa. Kuinka rauhoittavaa. Se tekee ostoksilla käymisestä vähemmän stressaavaa. Juuri niin. Minusta tuntuu turvallisemmalta tehdä suurempia ostoksia. Olen samaa mieltä. On viisasta lisätä tuo turvakerros. Käytätkö useammin käteistä vai luottoa? Käytän pääasiassa pankkikorttiani, mutta harkitsen vaihtamista luottokorttiin. Siitä voi olla hyötyä, varsinkin jos olet vastuullinen maksujen kanssa. Kyllä. Minun pitäisi seurata menojani tarkasti. Se on avainasemassa. Budjetointi auttaa välttämään velkaa ja samalla ansaitsemaan palkintoja. Arvostan neuvoja. Se kuulostaa toimivalta strategialta. Niin todellakin. Pyrkikäämme molemmat maksimoimaan kulutuksemme. Tässä on kyse fiksujen valintojen tekemisestä taloutemme kanssa. Kippis sille. Kasvakoot palkintomme loputtomasti. Oppitunti 8. Tietoisen läsnäolon omaksuminen. Olen viime aikoina miettinyt mindfulnessia. Tuo on kiehtova aihe. Mikä toi sen mieleesi? Luin siitä, miten nykyhetkeen keskittyminen voi vähentää stressiä. Ehdottomasti. Esimerkiksi tiskauksen aikana älä ajattele mitään muuta. Kyllä. Keskity vain lämpimään veteen ja hankaavaan liikkeeseen. Juuri niin. Se voi muuttaa arkipäiväisen tehtävän rauhalliseksi kokemukseksi. Mielestäni se on tapa tehdä arjen askareista nautinnollisempia. Kyllä. Se auttaa meitä arvostamaan elämän pieniä asioita. Huomaan usein, että ajatukseni harhailevat tehtävien, kuten pyykinpesun, aikana.
Minä myös. Keskittymiskykymme on helppo menettää. Mikä mielestäsi pitää meidät hereillä? Uskon, että kyse on kiireisestä elämästämme ja jatkuvista ilmoituksista. Se on järkevää. Meitä pommitetaan tiedolla koko ajan. Ehkä meidän pitäisi haastaa itsemme olemaan läsnä enemmän. Olen samaa mieltä. Ehkä voisimme varata aikaa joka viikko mindfulness-harjoituksiin. Kuulostaa hyvältä idealta. Voisi olla hauskaa tutkia yhdessä. Kyllä. Meillä on erilaiset kiinnostuksen kohteet, mutta voimme silti tutkia yhdessä. Juuri niin. Kyse on kokemuksesta nauttimisesta, aktiviteetista riippumatta. Lisäksi tietoisen läsnäolon oppiminen hyödyttää meitä monilla elämänalueilla. Odotan innolla tietoisuusmatkaamme. Tässä on kyse jokaisen hetken arvostamisesta sellaisena kuin se eteen tulee. Kyllä. Nautitaan nykyhetkestä, yksi annos kerrallaan. Oppitunti 9. Historian oppitunnit. 1900-luvun opetukset ovat muistuttaneet ihmisiä siitä, että sodilla voi olla kauheita seurauksia. Ehdottomasti. Konfliktien aiheuttama tuho on järkyttävää. Näistä kokemuksista on tärkeää oppia tulevien sotien ehkäisemiseksi. Kyllä, historian ymmärtäminen voi opastaa meitä kohti rauhaa. Oletko lukenut tietyistä tapahtumista, jotka korostavat näitä oppeja? Mielestäni toisen maailmansodan kertomukset olivat erityisen vaikuttavia. Tuhon laajuus oli käsittämätön ja se vaikutti miljooniin. Todellakin. Se toimii karuna muistutuksena konfliktin hinnasta. On traagista, miten usein historia toistaa itseään. Kyllä. Ihmiset usein unohtavat opitut läksyt. Meidän on pidettävä nämä tarinat elossa tulevien sukupolvien kouluttamiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Dokumentit ja kirjat voivat olla hyvin valaisevia. Entä kouluissa käytävät keskustelut? Pitäisikö niiden keskittyä tähän enemmän? Ehdottomasti. Opiskelijoiden osallistaminen näihin aiheisiin on ratkaisevan tärkeää. Se kannustaa kriittiseen ajatteluun ja tietoisuuteen. Lisäksi se herättää myötätuntoa sodan koettelemia ihmisiä kohtaan. Pidän siitä, miten historian oppiminen voi muokata myötätuntoisempaa maailmaa. Kyllä. On tärkeää edistää rauhaa ja ymmärrystä. Meidän kaikkien tulisi ottaa vastuu näiden oppejen jakamisesta. Se on totta. Jokainen pienikin ponnistus on tärkeä muutoksen aikaansaamiseksi. Tässä on menneisyydestä oppimista paremman tulevaisuuden luomiseksi. Oppitunti 10. Floridan lintujen löytäminen. Olen lukenut, että Floridassa elää monia kiehtovia lintuja. Kyllä. Floridan tyypilliset linnut ovat todella huomionarvoisia. Oletko koskaan nähnyt purppurakääpälettä? En ole. Miltä ne näyttävät? Niillä on kirkas höyhenpeite silmiinpistävillä väreillä. Kuulostaa kauniilta. Mitä muita lintuja täältä löytyy? Siellä on jammingjat. Niitä nähdään usein veden lähellä. En tunne sitä. Mikä tekee niistä ainutlaatuisia?
Niillä on pitkät jalat, ja ne ovat liikkeissään melko siroja. En malta odottaa, että näen sellaisen. Entäpä se limpkin? Limkin tunnetaan tunnusomaisesta kutsuäänestään ja pitkästä, kaarevasta kaulastaan. Haluaisin kuulla tuon kutsun. Ja älä unohda flamingoja. Ne ovat niin ikonisia. Niiden vaaleanpunaiset höyhenet ovat upeat. Juuri niin. Tiesitkö, että ne saavat värinsä syömästään ruuasta? Tuo on kiehtovaa. Olen aina ihmetellyt, miten niistä tuli niin vaaleanpunaisia. On myös ruusunpunaisia lusikkakaalia, jotka ovat yhtä kauniita. Lusikkanokka. Niillä täytyy olla mielenkiintoiset nokat. Kyllä. Niiden ainutlaatuinen muoto auttaa niitä etsimään ravintoa kosteikoilla. Toivottavasti näemme tänään monenlaisia lintuja. Minäkin. Pidetään kiikarit valmiina. Kohti ihanaa lintujen tarkkailupäivää Floridassa. Kippis sille. Toivottavasti näemme monia uskomattomia lajeja. Oppitunti 11. Navigointiseikkailut. Muistan eksyneeni kaupungissa hiljattain. Oikeasti. Mitä tapahtui? Luulin löytäväni perille ilman karttaa. Kuulostaa riskialttiilta. Minne olit menossa? Yritin päästä kuuluisaan museoon, mutta en ehtinyt ovesta kiinni. Voi ei. Mitä teit? Tarkistin nopeasti kartan ja löysin lähimmän kahvilan. Tuo on nerokas varasuunnitelma. Nautitko ajastasi siellä? Kyllä. Kahvi oli herkullista, ja tapasin ystävällisiä paikallisia. Joskus kiertotiet johtavat odottamattomiin seikkailuihin. Juuri niin. Se osoittautui miellyttäväksi kokemukseksi. Oletko oppinut vinkkejä uusien paikkojen selaamiseen? Pidä karttasovellus aina käden ulottuvilla. Se pelasti minut sinä päivänä. Hyviä neuvoja. Suosittelen myös kysymään paikallisilta tietä. Kyllä. Heillä on usein parhaat näkemykset oikoteistä. Kerran eksyin torille ja löysin sillä tavalla piilotettuja helmiä. Kuulostaa ihanalta. Mitä löysit? Ainutlaatuisia käsintehtyjä tuotteita ja herkullista katuruokaa. Nam. Ruoka tekee aina tutkimusmatkailusta parempaa. Ehdottomasti. Ruoka on jokaisen kulttuurin sydän. Nykyään aina matkustaessani varmistan, että tutkin myös muita paikkoja kuin vain päänähtävyyksiä. Siinä on henki. Kyse on matkasta, ei vain määränpäästä. Kohti lisää seikkailuja ja ehkä myös muutamia kommelluksia. Oppitunti 12. Ruuanlaittoseikkailuja. Uskon, että tarvitsemme tuoreita aineksia ruuanlaittoon. Kyllä, ja talouspaperia myös. Ne ovat välttämättömiä kaikissa keittiötehtävissä. Ehdottomasti. Ne tekevät siivoamisesta paljon helpompaa. Hienoa. Mennään huomenna yhdessä markkinoille. Odotan sitä innolla. Onko sinulla listaa siitä, mitä tarvitsemme? Tarvitsen kyllä. Tarvitsemme kasviksia,
mausteita ja myös muutaman naposteltavan. Välipalat ovat välttämättömiä. Ruoanlaitto voi olla pitkä prosessi. Juuri niin. On tärkeää pitää energiatasomme yllä. Mitä me muuten aiomme kokata? Ajattelin, että voisimme tehdä herkullisen wokkiruuan. Kuulostaa upealta. Millaista proteiinia meidän pitäisi käyttää? Ehkä kanaa tai tofua. Molemmat ovat hyviä vaihtoehtoja. Kalistun kanan puoleen. Se antaa makua wokkiruualle. Hyvä valinta. Ja voimme sisällyttää paljon värikkäitä vihanneksia. Kyllä. Mitä enemmän valikoimaa, sitä paremmalta maistuu. En malta odottaa, miten se osoittautuu. En minäkään. Yhdessä ruoanlaitto on niin hauskaa. Niin todellakin. Me olemme loistava tiimi keittiössä. Kohti onnistunutta kokkausseikkailua huomenna. Kippis sille. Luodaanpa jotain herkullista. Olen innoissani. Tehdäänpä ateriastamme upea kokemus. Oppitunti 13. Loman suunnittelu. Olen innoissani viikon loppumaatkastamme. Minä myös. Meidän täytyy viimeistellä majoituksemme. Pitäisikö minun soittaa suoraan hotellille vai käyttää heidän verkkosivustoaan? Voit tehdä kumman tahansa, mutta varaaminen verkossa on usein kätevämpää. Se on järkevää. Arvostan sitä, että voin vertailla hintoja nopeasti. Juuri niin. Lisäksi voit usein löytää ainutlaatuisia tarjouksia verkosta. Pitäisikö minun tarkistaa alennuskoodi ennen varauksen tekemistä? Tuo on fiksu idea. Se voisi säästää meiltä rahaa. Rakastan hyviä tarjouksia. Tunnetko olosi mukavaksi varata netissä? Kyllä, teen niin. Minusta se on suoraviivaista ja voin suunnitella omaan tahtiini. Entä peruutusehdot? Pitäisikö meidän selvittää ne? Ehdottomasti. On tärkeää tietää vaihtoehtomme siltä varalta, että suunnitelmat muuttuvat. Luen ehdottomasti pienellä präntätyn tekstin ennen viimeistelyä. Viisas valinta. Äläkä unohda varmistaa mukavuuksia. Totta. On aina mukava tietää, mitä odottaa. Juuri niin. Nautin uima-altaan käytöstä tai aamiaismahdollisuuksista. Nuo edut voivat tehdä suuren eron vierailuumme. Ehdottomasti. Tässä on kyse lomastamme, joka on sujuva ja nautinnollinen. Kippis sille. Hoidetaan kaikki järjestykseen mahtavaa matkaa varten. Oppitunti 14. Lontoossa navigointi. Olen tutkinut kaupunkia, ja täytyy sanoa, että Lontoon metro on helpoin tapa liikkua. Olen täysin samaa mieltä. Se on tehokasta ja varsin kätevää. Onko sinulla ollut mielenkiintoisia kokemuksia metrossa? Ai, ehdottomasti. Seisoin kerran täydelliseen asuun pukeutuneen miehen vieressä. Oikeasti. Millainen puku se oli? Hän oli pukeutunut jättiläisbanaaniksi. Se todellakin piristi päivääni. Kuulostaa hulvattomalta.
Toivottavasti hän sai paljon hymyjä. Niin hän tekikin. Ihmiset nauroivat ja ottivat kuvia. Metro voi olla joskus varsin viihdyttävä. Kyllä. Ja kartat ovat helppolukuisia. Se tekee navigoinnista yksinkertaista. Totta. Onko sinulla suosikkimetrolinjaa? Pidän Central Linesta, koska se tarjoaa hyvät yhteydet tärkeimmille nähtävyyksille. Pidän enemmän Jubilee-linjasta. Se on niin moderni ja tyylikäs. Molemmat ovat erinomaisia valintoja. Mikä on suosikkipysähdyspaikkasi? Sanoisin Westminster. Näkymä parlamenttitalolle on upea. Olen samaa mieltä. Se on ehdottomasti nähtävä jokaiselle vierailijalle. Aiotko matkustaa metrolla uudelleen pian? Kyllä, minulla on lisää paikkoja tutkittavana. Lontoossa on niin paljon tarjottavaa. Tehdäänpä lista paikoista, joissa haluamme käydä seuraavaksi. Loistava idea. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan tähän eloisaan kaupunkiin lisää. Tässä on lisää metroseikkailuja ja ikimuistoisia hetkiä. Oppitunti 15. Terveelliset ruokailutottumukset. Olen täysin samaa mieltä, että terveellisen ruokavalion ylläpitäminen on tärkeää. Kyllä. Sillä on merkittävä vaikutus siihen, miltä meistä tuntuu. Mitä siis yleensä sisällytät terveelliseen ruokavalioosi? Pidän hedelmiä ja vihanneksia tärkeänä. Ne ovat niin tärkeitä. Ehdottomasti. Ne tarjoavat välttämättömiä vitamiineja ja kivennäisaineita. Nautin myös täysjyväviljasta, kuten ruskeasta riisistä ja kvinoasta. Täysjyvävilja on mahtavaa. Se pitää kylläisenä pidempään. Juuri niin. Entä proteiinit? Mistä pidät enemmän? Yleensä syön vähärasvaista lihaa, mutta rakastan myös kasvisproteiinia. Hienoa. Pavut ja linssit ovat erinomaisia valintoja. Kyllä. Ne ovat täynnä ravintoaineita ja erittäin monipuolisia. Oletko koskaan kokeillut sisällyttää pähkinöitä ja siemeniä ruokavalioosi? Kyllä. Ne ovat herkullinen ja terveellinen välipalavaihtoehto. Lisäksi ne tarjoavat terveellisiä rasvoja. Entä maitotuotteet? Pidän vähärasvaisista vaihtoehdoista, mutta joskus valitsen mantelimaidon. Se on hyvä vaihtoehto. Siinä on myös mukava maku. Entä nesteytys? Miten varmistat, että juot tarpeeksi vettä? Kannan vesipulloa mukanani kaikkialle. Se auttaa paljon. Fiksu veto. Nesteytyksen ylläpitäminen on tärkeää yleisen terveyden kannalta. Ehdottomasti. Nautin myös yrttiteistä vaihtelun vuoksi. Nuo ovat rauhoittavia. Kuulostaa siltä, että sinulla on monipuolinen ruokavalio. Kiitos. Se vaatii vaivaa, mutta on sen arvoista. Tässä on paljon lisää terveellisiä aterioita yhdessä. Oppitunti 16. Matkasuunnitelmien navigointi. Oletko tarkistanut matkamme viisumivaatimukset? Kyllä, olen tarkistanut. Minun täytyy hakea viisumia. Hyvä tietää. Minkä tyyppisen viisumin tarvitset? Tarvitsen turistiviisumin oleskelumme ajaksi.
Kuinka kauan hakuprosessi yleensä kestää? Uskon, että siihen menee noin 2 tai 3 viikkoa. Ei paha. Onko sinulla kaikki tarvittavat asiakirjat valmiina? Minulla on jo suurin osa niistä, mutta täytyy vielä kerätä muutama lisää. Mitä tarvitset hakemuksen täyttämiseen? Tarvitsen todisteen majoituksesta ja paluumatkasuunnitelman. Ahaa. Oletko jo varannut majoituksen? Ei vielä. Haluan viimeistellä viisumin ennen varausten tekemistä. Se on järkevää. Mitä muuta tarvitset? Minun on myös toimitettava matkavakuutusasiakirjat. Hyvä idea. Vakuutus on aina viisasta ottaa matkustaessa. Kyllä, se antaa minulle mielenrauhaa odottamattomien tapahtumien varalta. Oletko tarkistanut viisumiin liittyvät maksut? Teen niin. Se on vähän hintava, mutta seikkailun arvoinen. Ehdottomasti. Meidän on varmistettava, että kaikki on kunnossa ennen matkaa. Olen samaa mieltä. Ehkä voisimme käydä kaiken yhdessä läpi tänä viikonloppuna. Kuulostaa suunnitelmalta. Käydään tämä tarkistuslista läpi tehokkaasti. Yhdessä teemme matkahaaveistamme totta. Kohti jännittäviä seikkailuja ja sujuvaa purjehdusta.